No niin, tänään on 18. päivä huhtikuuta ja tämä on mun yksi semmoinen paikka, missä on viime vuosina aina keväisin ja kesälläkin niin käynyt pongailemassa lintuja seuraamassa muuttoa muun muassa. Niin tuolla metsärajan takana, niin siinä rakennettiin tuossa pari vuotta sitten niin semmoinen iso tuulivoimapuisto, että siellä on niinku kymmeniä voimaloita, sanotaan nyt suoraan kymmenissä oleva lukumäärä, niin tästä on kilometriä sinne matkaan, ei ihan se videollakaan näy kovin hyvin. Niin sen jälkeen kun ne voimat alkoi pyörimään, niin mä oon sitten havainnut, että tällä kyseisellä pellolla, mikä tässä nyt näkyy, niin on huomattavasti vähemmän ollut muuttolintuja levähtämässä. Erityisesti joutsenia, kurkia, hanhia, niin ollut, no tuntuu, että ne on niinku kadonnut. Nyt äsken mä kyllä näin yhden kurjen tuohon laskeutuvan, mutta niitä oli silloin ihan kymmeniä, että nyt näkyy. Varsinkin tuolla metsän reunassa. Niitä oli säännöllisesti paljon. Niin semmoinen havainto tässä, että mä mietin tästä, että voiko olla sitten mahdollista, että noi voimalat tuolla taaempana ne karkottaa noita isoja lintuja, että ne viihdyt tällä alueella sitten. Täällä oli myös huhtikuussa niin piekanoita näkyy paljon tällä alueella, että niitä saattaa olla useampikin samaan aikaan. Eilen mä kyllä näin yhden piekanan, kun tuossa kävin katsomassa. Ja samalla sinisuuhaukkoja on ollut ja sitten suopöllöjä, niin jotain muuta petolintuja tai tommosia jalohaukkoja myös. Esimerkiksi nuolihaukkaa on nähnyt ja tuulihaukkakin on tässä ollut. Ja kiuruja sentään livertellä ja jokunen töyttöhyppää. Eilen noin isokuovit saapu myös, tai tänään itse asiassa näin ensimmäistä kertaa. Mutta täällä isokuovia. Niin. Mutta mä siis pohdiskelen sitä, että miten paljon nuo tuulivoimalat vaikuttaa sitten. Mä en tiedä, saako tähän näkyviin, jos mä yritän suurentaa. Tuolla nyt näkyy tuolla takana noita. Joitakin, mutta niitä on siellä siis todella paljon. Olisi tietysti kiva kuulla, että onko muut luontoharrastajat törmännyt samantyyppiseen ilmiöön, että jos tulee joku tuulivoimapuisto tonne, niin häviääkö tai väheneekö tämmöiset linnut niiden lähialueilta. Erityisesti kiinnostaa nämä isommat, kuten hanhet, joutsenet, kurjet. Että vaikuttaako tämä tuulivoimalat siis näihin lintuihin sillä, että ne häiritsee niitä. Tämmöistä nyt tässä.